Tervehdys, arvoisat ystävät. Tässä Tokmanilla sortsivalikohemaa tutkitaan. Ja tämä ei ole kovin kyllä kattava. Tässä olisi muutamat tämmöiset kalsarimalliset sortsit. Voin suoraan sanoa, että nämä ei ole mun juttu. Että ei ehkä nämä ei ole mun juttu. Katsotaan tuosta toiselta puolelta. Ja Tokmanin valikoima on paljon himmeempi kuin ennen. Ennen oli paljon enemmän valinnanvaraa. Nyt täällä on tämän tyylisiä. Ei, David ei kelpaa. 16.95, no tää on kuin hameen vetäs päälleen. Ja sit siinä on Davidin tommonen. Joo, ei käy. Sitten on näitä harmaita sortseja. Mut näitähän mä en suostu päälle laittaa, kun tehän tiedätte, kun kusella käy, niin kusitipat näkyy tossa liian hyvin, että täytyis olla, en tiedä, vähän kellertää tossa nyt jo. No joo, ei siitä sen enempää, mutta ei oo mun juttu. Ei oo mun juttu. Ja sitten tuolla olisi vielä. Ei se helppoa kyllä ole löytää semmosia mielekkäitä sorsseja, mutta tässä toisen puolella vielä. Eli tässä on tämmöstä mustaa. Tää on se vaeltaja. Hinta 24,95, mutta tässä on nämä reisitaskut, niin nämä on niin kuin melkein polvissa. Nämä on enemmänkin polvitaskut. Ei ole kivat nää kyllä. Että ne olisi tuossa etureiden päällä lähes polvessa, niin ei ole kyllä kivat. Sitten tässä on tämmöiset lipare sortsit. Eli tuommoista liukasta versio. Tämäkin on tämmöinen liukas, niin tulee vähän liian liukas jätkä, jos vetää noin molemmat liukkaat. Mutta joo, ei tässä Tokman ei auttanut sortsipulmassa. Et sen voin sanoa tässä kohti, että ei ole sortseja tästä, mutta katsotaan nyt vielä jotain muuta.